Tuho-osasto on todellisuuden tutkimuskeskuksen installaatio ja palvelumuotoinen esitys, jonne voi tuoda oman henkilökohtaisen tavaransa, josta haluaa päästä eroon tuhottavaksi. Katsoja varaa etukäteen ajan. Hän tulee esineensä kanssa tänne, jolloin vastaanottovirkailija huolehtii hänestä, jonka jälkeen vastaanottovirkailija toimittaa hänet itse tuho-osastolle, jossa me nyt tällä hetkellä olemme, tai tuhoamishuoneeseen, jossa me huolehdimme henkilökohtaisesti esineen tuhoamisesta. Ja samalla teemme tästä tuhoamisesta biisin, nauhoittamalla tuhoamisen ääniä. Esitys on yhdellä katsojalle kerrallaan ja tämä on nimenomaan palvelu ja se kokemus on yksityinen. Esineen rippeistä koostetaan näyttely. Tämän jälkeen kaikki julkaistaan vielä nämä koosteet näistä esineistä ja näistä musiikkitallenteista tai äänitteistä, niin sellaisessa muistogalleriassa todellisuuden tutkimuskeskuksen nettisivuilla. Tuhopalveluita on 3 kertaa päivässä, joka arkipäivä tämän näyttelyn aikana, kello 12, 15 ja 17.